Saapui vastaanottohuoneeseen mies riskimöristen ja hän tohtorilta vaati tutkimusta. Koska lääkäri se tahtoi olla perinpohjainen, niin hän käski miehen ensin pulloon kusta. Äijä mörisi ja örisi, näin sanoin voimakkain. Enkä puse, sillä vika ei oo pullissain. Minä kärsin kurkkuäänestäni vain. Yeah! Mutta lääkäri vain käski kullin esiin kaivamaan. Siihen tahtoon asiakas sitten myöntyi. Ja kun mörisevä mies sai kullin esiin piilostaan, sitä täysilahkeen mitta esiin työntyi. Heti diagnoosin kehitteli opin saanut pää. Enpä ihmettele enää ääntä liian remeää. Suuren kyrvän juuret kaulaa kiristää. Tätä tuomiota potilas kun heti protestoi, niin sen lääkäri sai moneen kertaan toistaa. Teidän ääntänne ei inhimilliseksi muuttaa voi, ellei mulkustanne saada osaa poistaa. Täytyi alistua miehen viimein operaatioon. Veitsi viilsi suoni puristimme pantiin laskimoon. Puolet kullista jäi mustaan koteloon. Viikon kuluttua potilas se saapui takaisin ja hän kertoi, että toipui äänijänne. Mutta naiset vaatii multa sitä samaa, kuten ennenkin, joten palauta se pätkä heti tänne. Ja kun uhkaavasti mies jo kävi kiinni kravattiin, silloin punoittaen rykäisi jo tohtorikin niin. Kuulkaa sen mä heitin pois jo viemäriin.